Nyt aloitetaan video. Nyt mä näytän. Nyt me pelataan siis Block Blastia. Tietääks kaikki Block Blastia? Mä luulen, että jotkut tietää. Kyllä no, jotkut mun katsoisesti. Ei kaikki. Tää on ihan vitsi hyvä peli. Mä tunnen aika monta, jotka tietää tän pelin. Oi kakka, oi hyvä, mä oon tänne. No bro, hey yo. No. Tää on joku korkeakenttä. Mä en halua tää on tyhmää. Tää on parempi. Näkään 3000. Mä olen melkein pääsemässä 4 tonniin, mut mä en ihan päässyt. Mä en oo mikään maailman paras tässä, mut mä en sanois, että mä oon hyvä, mutta mun mielipide. Toi oli hyvä. Nyt tuli noin aikajutut. Taisinkohan mä tällä palikalla mitään? No vittu. Nyt tulee aika hyvä alku. Silleen. Koska sillähän mä saan tosta heti 20 pistettä. Ja tosta 64. Siitä kompo 2. Kukkeliski. Ei. Oho, juma kompo 3. Ja kompo 4. Oho. Siitä kompo 5. Yritetään rikkoa tää enkka. Jos me saadaan rikottua tää, niin me ollaan saatu jo 7 kompoa. Ja 8. Reviä! Mä en oo pakko kattoo mainos, anteeksi. No mä hävittiin. Tää video oli tässä.